minä olen Remppa ja tänään tehdään mopovideo. Ja jos katsot tonne, niin meillä on mönkiä ja pappatunturi. Ei ole nyt muita mopoja, niin pitää näillä tehdä jotain. Älä kato, se ei ole, se on vähän, siinä on vähän, se on vähän rikki. Sitä siinä on. Okei, ekana esitellään mopot. Okei, anna mulle nyt kamera. No jumalauta, näytä miten vittu kuvataan perhaan. Okei, ekana me kerrotaan tästä mönkiästä. Okei, kyseessä on kiinalainen 150 ja menee jotain, ehkä jotain 60, 3 vaihdetta. Ja kittinkin on aika perseestä kyllä. Se lähtee aina irti. Pakoputki yritetään ottaa pois, mutta tuossa on yksi mutteri niin kovana. No tää Jonne on valmiina mennä ajaa. Mä menen tuolla pappatunturilla. Mut joo, ei siinä mitään enempää. No, bensaan. Mikä tää edes on? Fusion. Aika outo. Okei, nyt esitellään pappatunturi. Nyt tulee kova. Okei, kyseessä on 50 pappatunturi. Mittari kyllä näyttää vähän enemmän kuin 4/5. No ei se haittaa. On vähän keulittu ympäri. Juu, mutta ei se haittaa. Mun pappa on keulinut tällä vähän ympäri, mutta nyt tää on mun käsissä. Ihan kunnossa. No joo, ihan kunnossa, eiks niin? Ihan kunnossa. Ja menee käyntiin. Menee niinku ihan käyntiin. Polkimilla varustettu. Juu, sitten polkimet tossa kuuluu aina olla. Putki. Aika semmonen pieni. Ei niinku lyhkänen, mut niinku Ei lyhkänen eikä liian pitkä. kapea. Niin. Ja vuotaa. Vettä. Ei vaan. Oota, pitäisikö... En mä saa tätä jotenkin. Mut joo, olis kyllä aika paljon parempi, jos olis GoPro. Ja mä tuun saamaan se. Kyllä tulen. Niin sit tulee kaikkea mopovideoita, pyörävideoita. Ja sit tämä pikkuherra saa ehkä myös mopon. Sillä ei oo koskaan vissiin ollut mopoa. Ei, mutta mönkiä. Mönkiä, mutta se ei ole sama asia kuin mopo. No ei ne, mutta siinä on ollut sähkövika ja se on mulla myyty 50. 50, mitä vittua? Joku tuli vittu hakee. Oisit jollain vitsin... Oisit... Mä en sitä myynyt, mun äiti myi sen. Jos se oli niinku vaan sähkövika, olisit myynyt vähän enemmällä kuin 50. Kuinka paljon sä ostit se? En mä tiedä. En mä ostanut sitä. Se on ollut. Mut joo, aletaan vähän laitteiden käyntiin. Okei, oota, älä vielä laita. Okei, kaikki nää, missä me ollaan mun papalla. Nämä kaikki tavarat on mun. Ja täällä on paljon paarmoja. Ja täällä on käärme. Vittu paarma. Vittu! Okei, käynnistä se. Juusi. Joo. Tää on kyllä aika kiva. Me just ajettiin täällä jotain vittu tunnin ja vittu tää melkein leipo. Ja jos täällä driftaa, niin se leipoo aika helposti. Tai no ei se leivo, mut kettingit lähtee. Okei. Me kuultiin ja voit sammuttaa. Perhana sammuta se poika! Ai saatana paarma. Okei, nyt laitetaan pappatunturi käyntiin. Nyt ketkä luulet, että päämme käyntiin, niin... Voi olla väärässä. Niin, voi olla tosi väärässä. Oi. Jos tää menee ykkösellä, kaikilla pitää tilaa kanava. Sopiiko? Hyvä. Okei.
ykkösellä käytiin niinku aina. Ei. Kakkosella menee kyllä käyntiin. Ei ihme, että se ei mennyt käyntiin. Vano oli vittu kiinni. Tulkaa kattoo vaikka. Kato, vano oli tälleellä. Mut se kuuluisi olla tälleellä. Noniin. Uutta yriää. Toi oli vahinko. Tuli vahinko. Noniin. Nyt menee ekalla. Kaikki tilaa kanavaa. Kun mä menen vähän ajeleimalla. Joo. Vedetään. Keuli vähän enemmän. Täällä ei kannata kauheasti keule, kun tää menee leiriin. Keuliiko? Niin mä teen mun kiinalaisesta pikkumoposta videoa. Vai kotarista? No nyt keulikaa. Ja se Jukku sanoo yksi R alkava ja O sanoo, että tää leipoo, niin on aika vähän. Ja kyseessä on, että mulla on vaan etujarru, mutta takajarru ei toimi. Takajarru käy tänne, että taaksepäin, mutta ei ne on niin kuluja, että ne ei toimi. Joo, tuu tonne päin kuvaa. Vedetään nyt huipputesti. Tää peulas. Mennään tänne ulos. Jää tähän, mä vedän huipun. Siellä se jossain kaukaisuudessa vetää. Ja sammuu.
takajärveitä aina. Täys kaasulla ja ei kiinni. Okei, mennään nyt tonne takkaan. Joo. Rämppää. Kuvappa takarengasta tähän. Joo. Rämppää. Rämppää. Kysymys kuuluu, onko nytten ton vuoro? Juu. Ja vai mitä, että mä oon kuski vai? Et vitus oo kuski. Voi vittu. Ja vielä tehdään jotain stuntteja. Ei mitään stuntteja. Mutta me tehdään kyllä vielä jotain. Okei, ekana esitellään tääkin mappa. Okei, tästä mä en kovin tiedä mitä. Tää voi olla tunturi taikka terpi. Tai en mä tiedä. Mä en rehellisesti tiedä. Annappa mulle tää kamera. Mä en rehellisesti tiedä mikä tää on. Niin joku 50. Näyttää tunturi supersportilta. Mikä vittu sekin jo. Yksi tunturimalli. Juu siis takajarru on oikeesti niin hyvä siis. Kattokaa tota. Se jää tohon. Eikö se ookin aika komea? Sitten kaasu. Aika hyvä. Katsotaan mitä mittarissa näyttää. 80, mutta en mä usko, että se niin nopea menee. Alakauttainen peili, mutta aika... En mä tiedä, onko toi... Alakauttainen on aika piru hieno. No, mutta on vähän rumaa. No joo. Sitten, en mä tiedä, ei tähän ole mitään tuunasta tehty. Rengas on vähän paskaa. Sä voisit kertoa vaikka lipalle vedosta. Tällä vai? Tosta. No, yksi mun kaveri, se on jo jotain aika vanha. Niin, jos mä muistan oikein, se veti lipalle tällä. Tästä vähän näkee, että on vähän vedetty. Mutta, ei joo. Pakoputki on vittu, niinku, se on lähtenyt. Näettekö te tota reikää tuolla? Toivottavasti näette. Ja en mä tiedä. En mä tiedä sopisiko tällä ajaa johonkin yläasteelle. En kyllä tiedä. Olisi ainakin harvinainen. Juu, tää on semmonen Dudsonin vehje, kun tästä on kato lähtenyt etujarrusta vittu palaa. Ja nyt on lähtenyt kytkimästä melkein koko kytkiin vittu. Joku maski. Joo, mut onks tää vähän tylsää? No, vedetään vähän testiä mönkiällä. Oho, auto tulee. Mikä auto? Mikä auto? Joku, mä en tiedä mikä. Okei, nyt mä menen testaan mönkiä. Nyt vittu, jos tää leipoo, niin... Toivottavasti leipoo niin kontenttia. Kaikkea kontenttia varten. Voiko juosta? Vedetään pikkuinen rinki tässä. Mun sormet meni eteen.
vittu. Vittujen kevät saatana. Mekanikko tuli paikalle. Et sä kyllä vittu mikään mekanikko oot. Ei vittu tää näyttää. Kamerakin vähän puhtaammaksi tästä. Noniin. No, korjaaja. Elikkä Mister... Mekanikko. Katsotaan mitä se oikein tekee se. Noniin, no toi oli niinku maailman helppo juttu, mut hei! Kuvapain! Oi vittu! Oi vielä nilkaspa! Oi saatana tähän punttaan. Okei. Tulkaa tänne, tulkaa tänne. Saatte luvan käynnistää. Siinä meni katsojille, eikä sulle. Katsojat sai. Nyt laita kamera tuohon ja katsojat saa. Kato. Läpäyttäkää mun. Hyvin veditte. Okei, ei nyt pelaa. Ja taas ketjut lähti. Kontenttia varten mä vittu vedin nyt aivot täysin. Hyi vittu, ei näe mitään. Hyi vittu. Anna kamera tähän. Hyi vittu, toi oli paska. Joo, tääkin menee aika hyvin. Mut vittu, puolessa välissä alkoi vähän driftaan. Ette varmaan kameralla nähnyt, mut vittu se muuten meni. Okei, menkään kunnossa. Nyt parkkeerataan halliin. Mä voin ajaa. Sä voit vaikka ajaa, koska sä oot vasta aloittelija. Joo, mut kertokaa kommenteissa ihmeessä, että mitä haluatte nähdä. Kun me voidaan tehdä vaikka mitä vaan. Ei nyt semmosia Dudsonin stuntteja, mut toi oikeesti leipoo, saatana. Mitä sä teet? Pikku munakassi. Kattokaa tän joku drifti. Tää sanoo mulle, että tää on ihan hullu drifti. Hei! Väärä halli! Väärä halli! Vittu, se on väärä halli tonne toiseen! Vittu! Pappatunturi saa jäädä tänne, koska sillä pappatunturilla on kunnia jäädä tänne. Heti on 20 minuuttia, niin voidaan lopettaa tää. Mennään pikkusesta tiasta. Vittu se luulee, että mä tuun perässä, en tuukaan. Mä tuun nopeasta. Yllätys! Oota yksi burni vielä katsojille. Pidäpä tätä, mä burnaan vähän katsojille. Anna pikkunen burni katsojille.